sinne, niin en mä. Mä olin hyvin itkevä sitten, mä haluan mihinkään Tasmaniaan. Oli so tosi mahtavaa. Niin. Kyllä varmasti. Täytyy toivoa, että jotenkin tämä ihmisten välinen kommunikaatio paranisi. Mä olin meidän luokassa, niin kun se on se viereinen luokka, missä mä olin. Niin me kuultiin sinne niin kun ammuskelua ja semmoista niin kun ryminää, että olisi kaatunut niin kun pulvettia. Mutta sitten me kuitenkin ajateltiin, että joo, että se on niin kun jotenkin läppää. Että mitä, että ei se nyt kukaan voi ampua oikeasti, että tyyli jollakin kuulapyssyllä ampuu sieltä toisiansa. No sitten meidän luokkalaiset jotkut lähti katsomaan ja käveli siitä ohi, niin se oli siellä niinku pyssy kädessä, sitten se oli vissiin laukassu vielä niiden perään sinne. Sitten me mentiin niinku pöydän alle piiloon, että olisi niinku jossain turvassa. Ja siellä me kuultiin taas niitä laukauksia, eikä me oikein tiedetty, että onko se niinku tuossa sinne meidän luokkaan vai onko se siellä toisessa. Niin me piiloteltiin siellä pöydän takana. Ja sitten sen jälkeen me mentiin varovasti katsomaan siitä meidän luokan niin kuin siihen ulkopuolelle, että jos on siinä käytävällä, että päästäänkö menemään pois. No se ei onneksi ollut siellä, että se oli siinä vieressä luokkahuoneessa, niin me vaan sitten juostiin sieltä yläkertaa. No, en mä oikein vieläkään käsittänyt koko juttua. Että se tässä pikkuhiljaa tulee, että mitä enemmän katsoo uutisia näitä, niin sitten se koskettaa jotenkin enemmän. Että alkaa niinku tajuamaan sen, että mitä oikeasti tapahtui. Että mä olin tosiaan siinä vieressä luokassa ja kuulin ne äänet, mutta...